No niin, nyt on aika. Elikkä mulla on tällä hetkellä viikot vielä käynnissä, mutta ajattelin tehdä nyt tän videon, kun mun kaveri just lähti täältä. Ja suomen kieli on kutakuinkin hallussa, mitä se ei enää näinä päivinä todellakaan ole. Mulla on takana aika lailla puolisen vuotta jo täällä Chilessä asumista, mikä siis tarkoittaa sitä, että mun kämppis vaihtuu ihan näillä näppäimillä muutaman viikon sisään. Ja mun uusi kämppis tulee olemaan Saksasta, ja se on tyttö. Ja itse asiassa mä odotan sitä aika paljon, koska mä oon viimeiset vuodet asunut oikeastaan vaan miehen kanssa. Niin saa nähdä, millaista se tulee olemaan. Mä toivon, että se menee hyvin. Ja ei siis... Hän on mulle kertonut jo jonkun verran, että tykkää bilettää. Elikkä anteeksi tosi paljon niissä, mutta odotan ehkä sitä, että mäkin saan välillä olla yksin kotona. Mä oon tosissaan viimeiset vuodet tottunut siihen, että mä oon aika lailla saanut olla rauhassa. Joten nyt kun täällä on ollut sitten tosi usein joku kotona, kun mäkin oon ollut, niin on tullut vähän semmonen, miten se nyt sanoisi, semmonen epätoivo semmoiseen omaan tilaan. Ja niissä on itse asiassa tämän viikon nyt matkustamassa, niin mä oon jotenkin tosi haltioissani. Mulla alkaa loma torstaina ja mä saan oikeesti vaan olla yksin ja niin, valmistautua uuteen kauteen tai semester. Mitäs muuta? Mä oon tosissaan vielä toisen kauden täällä, tai lukukauden. Syyslukukausi, tai no täällähän se on kevät, koska täällä alkaa kesä sit tossa elo-syyskuun vaihteessa. Ja mä oon tykännyt tosi paljon opiskella täällä. Opettajat on ihan eri luokkaa kuin mitä Suomessa. Ja tunnit on ihan erilaisia kuin mitä Suomessa. Ja mä oon siis oppinut niin paljon enemmän siis semmosia asioita, mitä mun pitäisi vissi jo tietää Suomen kurssien perusteella. Niin mä oon oppinut varmaan siis niin paljon enemmän täällä kuin mitä mä oon oppinut yhteensä koko Laurea-aikana. Tietty BL ei lasketa mukaan, BL on ollut ihan huippu. Terveisiä BL:n väelle. Ja mitäs muuta? Arvosanat on ollut ihan hyviä, mutta koska mä oon perfektionisti, niin mulle ne ei ole tarpeeksi hyviä. Ja mä lähden seuraavalle lukukaudelle itse asiassa pikkusen enemmän motivoituneena. Täällä lukukaudella mä vähän niin kuin vaan etin itteni. Mutta kyllä mä siis ihan 7 on saanut, mikä on siis paras arvosana. Ja tällä hetkellä itse asiassa semmosesta kurssista, mistä ootin yli 6, niin tuli huonompi arvosana kuin Portugalin kurssista. Elikkä niinkin voi käydä, mutta se johtuu kyllä ihan siitä, että toinen professori arvosteli sen kokeen, joten ne ei ihan eti sitä samoja juttuja, mitä niinku mä oon tottunut sen mun professorin kanssa kirjoittaa tai oppimaan. Mutta pääsääntöisesti on saanut yli 6, että silleen on ihan tyytyväinen. Etiikka on ollut vähän hallussa, koska ne ajattelee vähän eri tavalla kuin minä asioista, koska esimerkiksi mulla ei ole mitään uskontoa, niin tää on kuitenkin katolinen maa, niin mun pitää se muistaa, kun mä teen etiikan koetta. Mutta pääsääntöisestihän se on ihan maalaisjärjellä, mutta jotkut kysymykset esimerkiksi voi olla semmosia, että mistä mä ajattelen eri lailla, mikä on mun mielestä eettisesti oikein, mutta katolisista ei. Niin se on niin kuin ehkä kaikista haasteellisin, mutta etikkaakin mä oon parantanut koko tämän lukuvuoden ajan. Mitäs muuta? No ensinnäkin ihan ykkösjuttu, miksi mä tämän videon tein, on se, että mulla on ihan tolkuton ikävä kaikkia teitä mun kavereita ja mun perhettä. Ja vaikka mä en teille joka päivä kirjoitakaan, niin se ei tarkoita sitä, että mulla ei olisi ikävä, vaan täällä aika vaan menee tosi nopeasti. Ja ne, jotka on ollut vaihdossa, niin ne tietää, että
aina sä et ehdi miettiä jokaista, mutta totta kai te ootte ihan joka päivä mun mielen päällä. Ja mä ajattelen teitä ihan hirveästi ja mulla on ihan hirveä ikävä. Ja mä toivon, että tälleen videolla mä saan vielä enemmän näitä mun tunteita kerrotuksi. Että jos mä oon teille laittanut viestiä tai tägännyt teet johonkin memeen tai Facebook-postaukseen, niin vaikka mä oon yrittänyt sen tehdä sillain mahdollisimman laajasti sanoja ja skaalaa käyttäen ja kertoen, että mulla on ikävä, niin silti mulla on aina jäänyt vähän semmonen fiilis mun sisälle, että mä en oo ihan sitä koko sanomaa saanut sanottua, että mitä mä oikeesti niinku tunnen tai vaikka se ei vaan silleen lievitä. Mä en sit tiedä, että onko se vaan se ikävä. Mä en oo ikinä tuntenut niinku sit sellaista oikeesti varsinaista ikävää kuvasta täällä. Mutta tulkaa ihmeessä, jos pystytte, jos aikaa riittää, jos rahaa riittää, niin tulkaa moikkaa mua, mä oon täällä. Mä lähden vasta tammikuun 5. päivän takaisin saatiin siirrettyä mun lennotkin. Vihdoin ja viimein kaikki kommelluksen jälkeen. Ja mä suosittelen ihan lämpimästi. Täällä on tosissaan nyt talvi. Riippuu ihan hirveästi päivästä ja viikoista. Mutta luntahan täällä ei ole ollenkaan. Ja esimerkiksi tänään täällä on 20 astetta lämmintä. Mutta välillä saattaa olla kyllä kylmempikin. Mutta mullehan tää siis ei ole talvi. Että näähän jäätyy täällä, jos on 10 astetta ja mä sanon, että tää on vaan Suomen kesä, niin mulle naurataan. Ja mitäs muuta? Ootan ihan hirveästi, että se mun uusi kämppis tulee. Sitä ennen ehtii rentoutua. Vihdoin pääsen matkustaa. Mä oon käynyt kyllä siis Viña del Marissa, Valparaisossa ja Pichilemussa, mutta en oo kyllä vielä päässyt kunnolla matkustaa. On ollut vähän silleen totuttelemista tuon valuutan kanssa, kun yhtäkkiä 1 euro onkin 760 pesoa, eli periaatteessa sulla on koko ajan yli 10 000 rahaa. Niin se on ollut vähän semmonen what. Ja kun toi kurssi on nyt niinku vaihdellut aika paljon, kun täällä on nyt talvikausi, niin esimerkiksi tällä hetkellä mä saan nyt pesolla, tai siis 1 eurolla enemmän pesoja kuin mitä mä sain silloin kun mä tulin tänne. Ja se on ollut yksi syy, ja sitten ihan sekin, että ei ole jotenkin saanut aikaiseksi lähteä. Mutta ei siinä, mä tykkään ihan hirveästi Santiagosta. Ja tää on kyllä ihan mun lempparikaupunki liikun läpi mun koko elämän tähän astisesta elämästä. Mutta kyllä mä nyt lähden sitten noiden uusien ihmisten ja uusien vaihtareiden kanssa tutkii vähän enemmän Chileä. Ja mä itse asiassa ostin jo lennot Antofagastaan, mikä on tuolla pohjoisessa. Siellä on sit vähän lämpimämpi kuin täällä. Mutta kyllä mulla olisi tarkoitus vielä ennen kuin mä palaan Suomeen, niin käydä pikavisiitillä Brasiliassa, Meksikossa, Perussa. Ja sit mä ehkä haluaisin käydä vielä Argentiinassa, mutta en oo ihan varma. Se olisi ainakin kiva käydä semmoinen viikonloppureissu. Et jos joku on tulos tänne ja haluu tehdä kaikkea kivaa, anteeksi Jaana, sä nyt olit täällä jo, mutta olisi ihan sikasiistiä tehdä jonkun kanssa semmonen viikonloppureissu tuohon Buenos Airesiin. Se on kuitenkin tosi ihan vuorten toiset puolella ja sit vaan lentää ees taas tosi nopsaa. Tai jotain muuta. Mä en nyt tiedä. Tää nyt menee ihan kaikki ohi aiheen. Tässä tulee tommonen puolen vuoden pläjäys yhdessä. Mutta ajattelin tehdä enemmänkin postauksia muun muassa just tästä kämpästä. Sitten kun mä saan vihdoin ton Nissen-huoneen tyhjäksi, niin mä aion ottaa kuvan siitä, videokuvaa ja muuta. Et jotenkin tää ehkä videolle kertominen on semmonen mulle helpompi tapa, kun yrittää kirjoittaa kaikkia asioita blogiin. Että voin mä sinnekin kirjoitella ja pistää kuvia, mutta jotenkin henkilökohtaisesti ehkä tää video on mulle semmonen, millä saa enemmän sitten sanottua niitä asioita. Ja sit kun Nisse palaa Suomeen, niin voi olla, että mä en enää tee näitä videoita suomeksi, koska mulla ei sit oikeastaan ole mitään suomenkielistä kontaktia tai mitään muutakaan. Paitsi te ihanat ystävät ja perhe ja kaikki. Niin ajattelin, että varmaan kieli vaihtuu englanniksi, koska mun kaikki kurssit, koska mun kaikki kurssit on englanniksi ja mä puhun täällä espanjaa päivittäin,
niin suomen kieli on vähän semmonen, että en sitä oikein suosi. No onhan se nyt aika ruma kieli, jos miettii. Aika uhe. Mutta semmoista tällä hetkellä. Toivottavasti Suomessa on kaikki hyvin. Pistäkää mulle ideoita, toiveita ja muita ja paljon pusuja ja haleja. Ai että. En mulla oikeastaan työpaikkaa ja meidän ihania asiakkaita. Mun ihania ystäviä, kavereita, perhettä, mun kissaa, mun autoa, mutta ei auton skrabaamista. Tommosia mulla on ikävä, mutta ei mulla silleen oikein muuten. Koska mä tiedän, että noikin asiat mä saisin tänne, jos mä vaan haluaisin. Tai jos teleporttaaminen olisi keksitty. En tiedä, mutta joo. Salilla on tullut käytyä ahkerasti aina kun ei ollut kipeänä. Itse asiassa tuon sairaalakeissin jälkeen, tai sitä ennenkään mä en ollut hetken kipeänä, mutta sen takia mä varmaan sinne jouduinkin sitten. Niin ja kiitos kaikille ihan hirveästi tsemppiviesteistä ja muista kun mä olin siellä, jotka niitä lähetti. Oli tosi kiva lukea niitä ja tuli kyllä siinä vaiheessa tajuttua, että on ihan hirveän ihania ihmisiä elämässä. Että joo. Kaikki kuitenkin tietää, että mä oon tämmönen sisupussi ja taistelija. En mä tästä elämästä ihan noin vaan lähde. Kyllä se saa olla vähän isompi voima kuin mun oma keho. Mutta terveydellä ei leikitä ja muistakaa syödä ja nukkua hyvin ja älkää stressatko liikaa, vaikka Suomessa onkin aina niin pimeä ja kylmä ja kaikkea muuta. Mutta mä lähetän teille aina, jos tulee ikävä, niin mulle vaan aina soittaa. Aina laittaa viestiä tai aina täkätä memeä. Ne on mun lemppareita. Mut paljon terkkuja, nähdään.